Hei ja moi ja tervetuloa tänne Hiltulanlahden koulun. Hiltulanlahden koululle, joka sijaitsee siis tuossa. Savon Volleyn edustusjoukkue on alkamassa harjoittelemaan ja niillä ei ole mitään tietoa, että minä ja Lasse ollaan täällä, eikä ne tiedä, että mulla on nappimikki piilotettuna tänne. Ne ei myöskään tiedä, että me piilotetaan piilokamera ihan just pukuhuoneeseen. Nimittäin me ollaan saatu Macronilta, meidän varustekumppanilta Italiasta, et vitti sajaa silloin kun nauhoitukset, uudet varusteet. Yksi nimi on mennyt harmillisesti väärin vahingossa. Juuri korvanappiini saaman tiedon mukaan, mikä se olisi, mikä piti sanoa, mä unohdin tähän. Joukkue tulee ihan just koppiin. Lähdetään Lassa laittaa piilokamerat ja setit valmiiksi, eiks je? Täällä meillä on piilokamera, se kuvaa 360. Tässä on meidän varusteet, uudet varusteet, johon mä oon viikannut jo Feden varusteet. Päällimmäisessä pussissa on virheellinen painatus ja katsotaan millä se reaktionsa aiheuttaa. Mä en saa rupea nauramaan, ne rupee todennäköisesti aika paljon dissaamaan. Sulla se on puhelin, ei se mitään haittaa. Sitten ei muuta kuin levitellään muiden pelaajien kamat oikeille paikoille ja Lasse sä meet sit tonne piiloon. Hyvä. Äitille. Moi, missä te ootte? Aijaa, no niin mä tuun vastaan teitä. Moro. Hei, ennen kuin revitte, kuunnelkaa harmaat paidat tähän, mitkä toitte, ja tarkistakaa koot. Koot on oikea, kaikki on kunnossa. Moro. Moro. Onks kaikilla muilla nimet oikein? Limano! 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 Huhu. Onko muilla oikein? Mulla ainakin. Limano! Missä on lääkelaukku? Et varmaan saa lempinimeä. Lääkelaukku. Mites Fede, sä varmaan haluut, että siihen painetaan päälle ennen, vai pelaatko se kauden tuolla nimellä? Vedä! Tää? Pelimiekä vedä. Ihan hyvä Fede, se meni ihan hienosti toi. Miks se pränkki? Ai että mikä reaktio! Huhhuh! Fedelle oli perattu tohon paikka, koska meillä on tuolla piilokamera. Ne äijä lähti sinne, niin me mietin koko ajan tässä. Nyt mä menin, missä Tero? Tero on tälleen työntämään tämän kameran edestä. Fede, kerros kameralle miten me pärjätään tällä kaudella. Mitä se tarkoittaa mun näin? Tiiä, tuntuu pahalta. Ja sitten kaikille katsojille tähän. Tää hyväksi tehty Feden vanhemmilla, eli perhe tietää kaikki on ok. Kiitti Fede, otit homma oikein. Kelpaaks tää? Se on parempi. Kiitos tästä. Tää ei ollut Fedelle niin mieleinen. Tälle me keksitään joku hauska juttu vielä. Kiitos kaikille, että seurasitte ja nyt me lähdetään reenaamaan. Thank you.